Billy. Antti. Iistö. Monstonen. Antila. Pienettä kulmaa. Huolottaa jälleen kotiyleisöä. Ja siinä on jälleen AH9 vahvasti läsnä. Kyllä. Ja Honksenhan voittaa tuossa oman kappailuun. Tuo päädys, että pystyy mailalla ottaa. Tai ottaa toisen mailaan ja voittaa tämän mailan kappailun. Sitten katsoi kiekko haltuun hänelle. Ja sitten syöttö taas toista nopeita syöttöä, mitä hän hyvin huomioi tätä ympäristöä siinä. Tässä näin Anttilalle siitä melkein ykkösellä lähtee, että Anttila on taas suoraan syöttöstä, että mietitään miten maaleja tulee suoraan syöttöä. Reginillä siinä aika erä alussa, tuo ihan keskelle, tuli hyvin kiekko, ei ampunut suoraan syötöstä. Silloin maalivahti kerkee aina reagoida siihen. Vetokulma ei ole Marko Anttilan kannalta hää.